Kauhaneva Pohjankankaan kansallispuistossa Oskun kanssa. Tehtiin just notski tuohon, jätettiin se palaa. Ja nyt tulee hiilos, niin päästään grillaan makkaraa. Täällä on tosi upeat näkymät. Hieno toi auringonlasku näkyy tuolta tuo lintutornista hienosti. Lähtiin kävelemään tähän 500 metrin päähän kattoon. Täällä on joku paikka. En muista paikan nimeä mikä. Tuosta lintutornita oli 500 metriä kävelyä. Joku järvi täällä oli kumminkin, mutta kerran katsoa minkä näköinen paikka. Huomenna sitten lähdetään vähän paremmin patikoimaan. Tää rupeaa varmaan puolentoista tunnin päästä olemaan jo jonkun verran pimeätäkin. Aika kylmä täällä on. Nää lammekin on ihan tässä pienessä jäänpeitossa jo. Tämmöiset tulemme täältä Pohjankankaalta.